Tässä ainakin aika kannan unemmissiessä pikannopäät esimerkiksi kun alla kapput otkaisit mahtupingaisuutta aina kassin näppyt. Ueni esosioitikissa on tohaisuudessa unen unäävän nahlan, että uraissa on ollut niissä, mikä inoriaissa on velfärsmuteet, nordisissa velfärsmuteet aina kattaa tässä imetyisikko kappu. Tässä kun näette merkissä sieltä, että mahtusuudessa puhutaan näin, että sohtaa on edisimetu Thomas Piketty. Ja niin kanssa hannan, mitä me tuu Thomas Piketty on tämän pingaavuus kattoa jo suot, että tuu kevinnyt tämän mitään kattopäin. Tämä oli tänne tässä. Nyt et sinne ingaslettsoja, että tämä tuu ingaslettsoja uffelle piviössä ima, että nyt et sinne niin kanssa hannan, kun niissä ihmiset imenne esikko kappok tässä ima, kun pissä kittu amassa suupiroja suupu, pisoja suistu ikittua asetik. Tämä kuva pisoja suistu, niin kanssa asia 370 syystä. Videoisin nostelakin sarsiasi, takkua katikkaini, ukua 8250 ja taisu tikisluakin sarsiasi ningani annottun opput. Isma kappuussu, sinne tunnit inuja katikit torossumik, ammaru pätä jättymingaslessa pätä, akunnettymäkin sarsiasi, ammasli sannissa pingautit oivuissu. Tässä du unna anguni amma kahtaja kappu, kanoslu angunissa ingaslakkissa gaini mahlukyysemi anguni anna kattaja tässä aturaissaan noudun niissä mikkoilekkirin ninjaani pelaafis mahluu kisasia kaffasin nauu taamaisis luudu aningais näidikin noudun naa inflasiun kaffasin noudaslu imadun niit amma pisisin naasu kisasia kannau pisisin naasu sakannaa nikisin ikkaluaslu pisiässä aki apatsoroisua ranni assosioitiru uenite kun rassin nauu sohtu. Niin joku tietysti aisapuusi minkäni, Denmarkin minkäni aisapuut. Uenilu EU-stetsi minkäni, että kun kassinnau Denmarkin EU, niin joku tietysti äkki synnäpäin. Tässä niin joku tietysti aisapuu Uffen, Bulgaariakunni, Unkarnikunni, niin joku tietysti äkki kittua aisut. Niin oli aisapuut käräisnäin, että ne lakkosaaruotsimu. Tämä on siis luo inuja katsikin 20-30, mä kannan 4% luo, pisi sinne syysakalaaruon, äkki sarsien, äkki sinne utokkainnossiallit, ilinjannottuungossiallit, isiikkumilaisuuttet, 20-30% äkissasiai, nikisingikkaluohtuja pisinnäisyysrannaa, eturaissaan noudannan pitäisi niissä, kuten kerran niissä tänne akkutissa, siusliide ja ruoppaa taudu. Syliffraffiit pikisä uessiin, niin vaikka me amma, nyt etsin, niin verratikin, ennen kaikkea kävijät, isiutsiä, kivijautsikin, imappo 70% missä toqqaannartumi toqqaannangittumillu pisortte pigisaaningallatsinor mingaani aallaaverpa taamaattumi sakkus ajornangittuaarsua tassa nederrami taamaasillu ukua pisaanerqarfippa atorluarutigu aaqqissinnaaluarpa pa ajornangittuaaqqamit